Mä oon Hanna Hukari. Mä oon ehdolla alue- ja kuntavaaleissa. Oon itse sosiaalialan ammattilainen. Oon tehnyt paljon töitä pitkäaikaistyöttömien kanssa, nuorten alle 30-vuotiaiden kanssa tuolla aikuissosiaalityössä ja mulla on kokemusta myös esimerkiksi lastensuojelusta. Mä oon myös aluevaltuutettu Länsi-Uudellamaalla ja oon ollut tämän kuluvan kauden aluehallituksen jäsenen. Lapsiin ja nuoriin panostaminen, se on meidän yhteiskunnan tärkein sijoitus. Olen omassa työssä nähnyt, miten paljon esimerkiksi ala-asteella tai yläasteella tapahtuva koulukiusaaminen voi vaikuttaa nuoren elämään jo pitkälle sinne varhaisaikuisuuteen asti. Meidän täytyy kouluissa pystyä puuttumaan kiusaamiseen entistä tiukemmin ja aidosti tehdä asioita, jotta kukaan ei koulussa jää yksin kiusatuksi. Toinen tärkeä asia, millä mä haluaisin tukea nuoria, on kesätyö. Mä oon nähnyt paljon nuoria, jotka haluais mennä töihin. Ne haluais jo 14, 15, 16-vuotiaana tehdä edes jotain. Mutta se on tosi vaikeaa. Sen takia mä toivoisin ja haluaisin ja tuun ajamaan sitä, että kaupunki voisi tarjota jokaiselle edes lyhyen kesätyöpaikan. Tehdään yhdessä töitä sen eteen, että jokainen nuori kokisi olevansa tärkeä.